Olen Perttu Kokko ja ollut Outokummun Energialla nyt 3 vuotta kaukolämpöpäällikkönä ja no itsestä ei paljon enempää tässä ole kertomista, mutta laitos on, missä nyt ollaan, niin Miilun lämpökeskus ja tää pystyy tuottamaan lämpöä 49 megawattia ja 17 megawattia puu- eli biopolttoaineille ja meidän pääpolttoaine on tänä päivänä biopolttoaine ja öljykattilaton varalaitokset. Kaukolämpö tuotetaan lämmittämällä vettä kattilassa. Meillä on 10 metriä korkeat kattilat, missä palaa puuta, niin talvella niin kovimmilla pakkasilla semmoinen 450 kuutioa vuorokautta. Ja sitä puuta polttamalla lämmitetään vettä ja vesi laitetaan kiertoon sitten kaukolämpölinjoihin. Sitä vähän jäähytetään ennen laittamista, koska se olisi muuten liian kuuma ja polttaisi kaikki paikat. Ja paluvesi on sitten mitä se on, eli tuommoista 45-50 asteista ja siitä otetaan vielä lämpöä talteen ennen kuin sitä ruvetaan lämmittämään uudestaan. No ylläpito on tänä päivänä aika haasteellista. Meillä on hyvin vanha verkko. Vanhimmat osat verkosta on 50 vuotta. Ja nyt ollaan 10-vuotissuunnitelman tehty, että meidän pitää investoida verkkoon vuosittain noin 300 000–500 000 euroa. Ruvetaan uusimaan sitä ja sen sitten tulee näkymään asiakashinnoissa varmasti tulevaisuudessa. Mutta verkko on tällä hetkellä sillä tavalla kunnossa, että meillä ei ole vuotoja ja uskoisin, että kun me päästään sitä uusimaan, niin se vuotomahdollisuus vähenee. No, kyllä me biopolttoaineita käytetään tänä päivänä, että tänä vuonna on öljynkulutus 0,3% energiantuotannossa ja vuonna 2010 se oli vielä 13,5%, 2011 se oli 2,9%, viime vuonna 2,6% ja nyt ollaan siinä 0,3%, mutta katsotaan nyt minkälainen tämä loppuvuosi on, että sitä saattaa öljyäkin mennä. No kyllähän ne tässä valossa on hyvinkin ekologista. Jos me käytetään puupolttoainetta ja uusiutuvaa energiaa, niin kyllähän tämä on hyvin ekologista. Meidän energiahinta on tänä päivänä pikkusen vajaa 65 euroa per megawattitunti. Ja nyt jos lähdettäisiin öljyllä tekemään tämä energia, niin pelkkä öljyhinta on 66 euroa. Et se menisi semmoiseen 115 euroa sillä tavalla se kustannus. Ja samoin maalämpö, niin se menee semmoisen vähän vajaa 10 euroa kalliimmaksi megawattitunti, koska siihen joudutaan sähköä käyttämään kuitenkin.